Ei sun tarvitse pelätä mua. Ei meidän välillä ole mitään hävettävää. Onko sä kuvannut muutakin kuin miehiä? Mulla oli joka päivä kamera edessä joku upea, kaunis tyyppi. Mä en jotenkin sen ajan kuluessa tajunnut itse vanhentuneeni ollenkaan. Éveille-toi, mon amour. Tein sitä 17 vuoden ajan. Y a du sang sur ton oreiller. Ei varmaan tule yllätyksenä, mutta syöpä on pahannut ja tilanne on siis hyvin vakava. Je prends soin de toi, je te promets. Tu as pris ses rêves et tu les as exploités. Qui voudrait passer du temps avec toi, encore moins coucher avec toi? Entäs sitten? Milloin sut on viimeksi kuvattu? Sairaalassa. Mielestäni sun pitäisi kuvata edelleen. Mitä mä kuvaisin? Nyt vaikka meitä tässä. Nyt tää pelleily riittää. Onko sulla joku paikka mihin mennä? On paikka missä. Voisinpa minäkin mennä paikasta toiseen niin kuin sinä. Mä vietän yöni mieluummin vaikka katuajassa kuin sellaisen ihmisen luona, jonka kanssa mä en halua olla. Valehtelija. Je te quitterai jamais. Itsehän sä olet valehtelija, kun sä haluat tulla torjumaan.